Kowal, pan Rahter, diakonit. Me kokoonnumme monella tavalla erityisessä tilanteessa. Edessä on suuria haasteita ja kauaskantoisia valintoja Suomen, Euroopan ja maailman suunnassa. Suomessa on poikkeuksellisen laajapohjainen hallitus, joka romuttaa pohjoismaista hyvinvointimallia, alistaa EU:n talouskurisopimuksille ja rahoitusmarkkinoille ja joka on hylännyt sotilaallisen liittoutumattomuuden. Suomessa on myös paljon tyytymättömyyttä Kataisen hallitukseen, mutta puuttuu vahva vasemmistolainen vaihtoehto. Euroopan unioni on historiansa syvimmässä kriisissä. Euroeliitin ajama julkisten menojen leikkaaminen pahentaa tätä kriisiä. Tämä politiikka on saanut vastaansa joukkoliikkeen. Niiden edustajat ovat parhaillaan koolla viitottamassa toisenlaista tietä Alter Summitissa, vaihtoehtoisessa huippukokouksessa Ateenassa. Vastarinta kuristamispolitiikalle on synnyttänyt uutta laajempaa yhteistyötä eurooppalaisen ammattiyhdistysliikkeen ja EU-sopimuksia vastustavien kansalaisliikkeiden kesken. Kysymys vaihtoehdosta Euroopan unionille on entistä ajankohtaisempi. Hyvät toverit, sosiaalidemokraattinen puolue, Vasemmistoliitto ja Vihreät perustelivat lähtemistä kokoomuksen johtamaan hallitukseen sillä, että vaikutetaan päätöksiin. Nyt, 2 vuotta myöhemmin, voi jokainen nähdä, miten on käynyt. Kokoomus vie koko hallitusta yhä enemmän oikealle. Kyse ei ole vain poliittisista kompromisseista. Myös hallitusvasemmisto ja Vihreät ovat omaksuneet politiikkansa perusteluksi oikeistolaiset markkinaehtoiset lähtökohdat. Tyytymättömyys Kataisen hallituksen politiikkaan ja sen fantastisen ylimieliseen toimintaan on Suomessa laaja. Vastarinta on kuitenkin vielä hajanaista ja erityisen silmiin pistävää on ammattiyhdistysliikkeen johdon hiljaisuus verrattuna moniin muihin maihin. Kamppailut ovat monesti jääneet erilliskysymyksiin, vaikka ongelmien syyt liittyvät koko politiikan suuntaan ja suurpääoman valtaan. Kyse ei ole vain väärästä politiikasta, vaan ongelmat kumpuavat kapitalismin ristiriidoista. Rahalla keinottelu on syrjäyttänyt reaalisen talouden ja ihmisten tarpeet. Sotiin ja asevarusteluun tuhlataan voimavarat, joita tarvittaisiin kipeästi köyhyyden, työttömyyden ja ympäristökatastrofien torjumiseen. Kaikki tämä nostaa esiin kysymyksen toisenlaisesta kehityksestä, kysymyksen vaihtoehdosta kapitalismiin. Ennen muuta on kyse siitä, että ihmiskunnan suuria ongelmia ei ratkaista kapitalismin keinoin eikä kapitalismin puitteissa. Vai uskooko joku finanssimarkkinoiden ja ylikansallisten yhtiöiden, pörssien ja pankkiirien, Shellin ja McDonaldsin ratkaisevan köyhyyden, työttömyyden, eriarvoisuuden ja ilmastonmuutoksen ongelmia? Tarvitaan välttämättä toisenlainen, perusteiltaan toisenlainen yhteiskunta, jossa omistus, raha ja valta-asema eivät anna kenellekään mahdollisuutta riistää ja alistaa muita. Juuri kommunistit voivat avata näköaloja vallankumouksellisille muutoksille 2000-luvun alun sosialismille. Ja hyvät toverit, myös SKP on uudessa tilanteessa. Meiltä odotetaan vaihtoehtoja, kamppailujen järjestämistä, muutoksen voimien kokoamista ja näköalojen avaamista. Tälle kokoukselle on valmisteltu aloite toisenlaisesta taloudesta.
taloudesta, joka on oikeudenmukaisempi, työllistävämpi, julkisempi, ekologisempi, demokraattisempi ja solidaarisempi. Suomi ei ole todellakaan vararikon partaalla, vaikka jatkuvista vaatimuksista leikata voisi näin olettaa. Kyse on ennen muuta siitä, miten työntekijöiden työn tuloksena syntyvät arvot käytetään. Me haluamme ensinnäkin ohjata niitä kasinotaloudessa keinottelun sijasta reaaliseen talouteen. Siihen talouteen, jossa luodaan työllä hyvinvointia ja uusia arvoja. Kun yksityiset markkinat eivät ole kiinnostuneita investoinneista ja talouden kehittämisestä, pitää valtion ja kuntien, osuuskuntien perustaa uutta tuotantoa. Niin voidaan kehittää esimerkiksi uusia metsäteollisuuden tuotteita, uusiutuvaa energiaa, julkisten palvelujen IT-ohjelmistoja tai vaikkapa rakennustoimintaa. Kun ajatellaan, miten esimerkiksi Nokian, Stora Enson tai SPX Telakan johtajat ja suuromistajat ovat suorastaan tuonneet tuotantoa, on syytä vaatia työntekijöiden valtaa vaikuttaa myös yritysten voittojen jakamista, investointeja ja työllisyyttä koskeviin päätöksiin. Tien avaaminen ulos kriisistä edellyttää finanssimarkkinoiden vallan murtamista, muun muassa suurten pankkien yhteiskunnallista omistusta ja sen demokraattista ohjausta. Tulonjakoa pitää muuttaa pieni- ja keskituloisten ihmisten hyväksi. Se tarkoittaa kamppailua reilujen euromääräisten palkankorotusten puolesta, työajan lyhentämiseksi ja eläkeiän korottamista vastaan. Toisenlaisen talouden aloitteessa esitämme, että toimeentuloturvan minimitason nostetaan seuraavan 3 vuoden aikana 1200 euroa kuukaudessa, ja minimipalkka 1800 euroa. Hyvät toverit, SKP on osa eurooppalaista joukkoliikettä leikkauspolitiikan torjumiseksi, kehityksen vapauttamiseksi finanssimarkkinoiden vallasta ja demokratian laajentamiseksi kaikilla alueilla ja tasoilla. Vaadimme kansanäänestystä EU-sopimuksesta. Kamppailussa EU-sopimuksia vastaan ei ole kyse eristäytymisestä tai selän kääntämisestä vaikeuksissa oleville kansoille. Me emme vaadi SKP:ssä vain Suomea irti EU:sta, vaan myös muun Euroopan vapauttamista Euroopan unionin sopimusten kahleista. Samalla kamppailemme finanssimarkkinoiden vallan murtamiseksi, muun muassa luomalla julkinen ja demokraattisesti valvottu pankkisektori. Me haluamme rakentaa yhteistyön Eurooppaa, jossa etusijalla ovat ihmisten ja luonnon hyvinvointi, työntekijöiden oikeudet, demokratia, tasa-arvo ja solidaarisuus. Tältä pohjalta aiomme myös valmistautua ensi kevään EU-parlamentin vaaleihin yhteistyössä muiden kiinnostuneiden kanssa, yhteistyössä Euroopan vasemmiston, muiden kommunististen ja vasemmistolaisten puolueiden sekä EU-parlamentin yhtyneen vasemmiston ryhmän kanssa. Hyvät toverit, vallanpitäjät ovat aina käyttäneet Suomessa antikommunismia ihmisten pelottelemiseen, leimaamiseen, eristämiseen, muutosliikkeiden hajottamiseen. Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen saattoikin jonkin aikaa näyttää siltä, että vaihtoehtojen torjumisen argumentiksi kriittisen toteaminen, että esittäjähän on kommunisti. Mutta tänään toverit entistä useammat ovat kiinnostuneita siitä, kykeneekö Suomen kommunistinen puolue tuomaan politiikkaan sen vasemmistolaisen vaihtoehdon, jonka hallitusvasemmisto on mukana. Monet suomalaiset muistavat,
että työelämää ja yhteiskuntaa uudistettiin paremmaksi silloin, kun SKP oli vahva. Ja monet nuoret ovat taas kiinnostuneita kapitalismin puitteiden ylimenevistä uudistuksista ja marksilaisesta teoriasta. Meille tarjotaan paikkaa politiikan marginaalista, koska SKP:llä ei ole kansanedustajia. Omissakin järjestöissä kuulee usein sanottavan, että emme me näillä voimasuhteilla kuitenkaan mitään voi muuttaa. Politiikassa tilanteet ja voimasuhteet eivät ole kuitenkaan mitään pysyvää. Niitä muotoillaan koko ajan aloitteilla, keskusteluilla, kokoamalla voimia, järjestämällä taistelua. Me olemme käyneet ennen tätä puoluekokousta keskusteluja radikaalin, vasemmistolaisen ja punavihreän liittoutuman kokoamiseksi seuraaviin eduskuntavaaleihin huhtikuussa 2015. Emme ole esittäneet mitään valmista ohjelmaa ja valmista mallia yhteistyöstä. Tällaista liittoa ei voi rakentaa ylhäältä päin tai vain jonkun osapuolen ilmoituksilla ja julistuksilla. Mutta tämmöinen liitto voi syntyä kymmenien ja taas kymmenien erilaisten keskustelujen ja ruohonjuuritasolta kasvavan yhteistyön pohjalta. On ihmisiä, ryhmiä ja järjestöjä, jotka voivat yhteen liittymällä murtaa sen vaihtoehdottomuuden kehän, jossa sama politiikka jatkuu, vaikka vaalien tulokset ja hallitukset vaihtelevat. Radikaali vasemmistolainen ja punavihreä liitto voi myös luoda uutta poliittista kulttuuria, jossa ihmisiä ei kutsuta vain tukemaan poliitikkoja, vaan tekemään itse politiikkaa omien tavoitteidensa ja oman valtansa hyväksi. Se voi rakentaa osallistuvaa demokratiaa ja puoluerajat ylittävää yhteistyötä työpaikoilla, asuinalueilla, oppilaitoksissa, kulttuurin ja muilla aloilla. Hyvät toverit, poliittisilla teoilla me kommunistit voimme lunastaa laajemmin ihmisten luottamuksen SKP:hen ja tehdä vaihtoehtomme näkyvämmäksi. Uusi polvi on ottamassa vastuuta SKP:n johdosta kaikilla tasoilla. Se tuo uusia ideoita ja uusia tapoja toimia. Ja mikä parasta, se tuo lisää yhteyksiä ja näköaloja puolueelle. Tänään ja huomenna on kuitenkin vielä monia keskusteluja ja paljon työtä tehtävänä, ennen kuin voimme Elvi Sinervon sanoin todeta, tien viitat on lyöty, taistelu edessä avoin. Toverit, ystävät, tartutaan siis töihin.